Seuraavalla opastusvideolla näet, miten helppoa sun on lähettää meille tarjouspyyntö, jos tarvitset tulevalle kesälle kattoprofiileita. Eli klikkaa itses meidän nettisivuille www.finpelti.fi. Sieltä löydät kohdan katto- ja peltituotteet. Ja aukeaa seuraavan näköinen sivu. Täältä kattotarjouslaskuri. Ja nyt tällä tarjouspyynnöllä voit lähettää meille suoraan täältä sivustolta tarjouspyynnön. Voit toki tehdä sen myös lähettämällä omat piirustuksesi ja mittas sähköpostilla. Joko satu.kunnari tai tero.niemi@finpelti.fi. Mutta jos haluat jättää tarjouspyynnön täältä sivustolta, niin se tapahtuu seuraavanlaisesti. Eli valitse ensin kattotyyppi ja sen jälkeen kun olet löytänyt haluamas kattotyypin, klikkaat sen aktiiviseksi ja scrollaat sivun alas, painat sieltä seuraava. Tässä kohtaa syötetään katon mitat ja mulla harjan pituus olisi nyt 10 metriä ja pellin pituus eli lape 5 metriä. Seuraava. Tässä valitset haluamas profiilin mallin ja mä nyt haluaisin tarjouksen lukkosaumasta. Ja täältä valitaan pellin paksuus ja väri. Jos sulla on piippuja, joihin haluat myös pellitykset ja hintatietoa, niin tästä valitsisit sulle sopivan näköisen piipun, joko lapepiippu tai harjapiippu. Mulla nyt ei olisi tässä rakennuksessa ollenkaan piippuja, joten painan seuraava. Sitten valitset lisätuotteet. Mä haluan tähän rakennukseeni vesikourut, puolipyöreä malli ja väriltään musta, kuten mun kattopellit. Mä tiedän, että mä tarvitsen myöskin lumiesteet, joten 3-metrisiä lumiesteitä tarvin 3 pakettia, eli yhteensä 9 metriä. Ja kun oot tarvittavat lisätuotteet valinnut, paina seuraava. Tällä kohtaa sua pyydetään jättämään sun yhteystietos, eli tänne omat yhteystiedot. Toimitusosoite, mikäli haluat rahtina. Mä haluan noutona toimitustavan. Ja tähän lisätietoihin voisit kirjoittaa meille haluamas lisätiedot. Ja sen jälkeen klikkaa lopuksi lähetä tarjouspyyntö. Ja näin tarjouspyyntö lähtee sieltä meidän sähköpostiin ja jonkin ajan kuluttua tuut saamaan tarjouksen lukkosaumasta itsellesi.